Se on tuskien, oi rakkauttani suurta, kun meitä säilään. Hän ei ole tehnyt mitään pahaa. Mistä te syytätte tätä miestä? Mitä hän on tehnyt? Me tiedämme hänen villitsevän kansaa ja johtavan sitä harhaan. Hän kieltäytyy maksamasta veroa keisarille ja väittää olevansa Messias, kuningas. Etkö laikaa vastaa heidän syytöksiinsä? Oletko sinä juutalaisten kuningas? Sinä sen sanoit! Seinälle kun katson, näen siinä kuvan enkelin, kulkemassa yli suuren rotkon. Lapsia suojelee hän siipin valkoisin. Mä mietin joskus, onko jotain muuta, jotain mitä en voi käsittää. Onko jossain taivaan valtakunta, siellä minne ihmiset ei näe. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolevaa. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä Jeesus asustaa. Ei siellä kukaan kysy papereita, eikä mihin kerhoon kuuluta. Ei siellä tarvii enää laskelmoida, mitkä ihmissuhteet kannattaa. Ei siellä ole enää kyyneleitä, siellä ei turvauduta valheisiin. Siellä on vain joukko eksyneitä, jotka takas kotiin noudettiin. Kerro mulle, jossakin on taivas. Kerro, siellä ei ole kuolevaa. Pelkää Jumalaa, vaikka kärsit samaa rangaistusta. Tämä mies ei ole tehnyt mitään pahaa, mutta meitä rangaistaan tekojemme mukaan. Jeesus, muista minua, kun tulet valtakuntaasi. Totisesti.